Columbian Charlotte Islandsilla är en ögrupp som ligger 75 kilometer utanför British Columbias västkust. Det är dit vi åkte för att delta i en vetenskaplig jaktoperation, nämligen att tömma en ö i en naturreservat på svartsvanshjortor. Den franska forskaren Jean-Paul Martin forskar om inplanterade arter och deras inverkan på naturen. Han har forskat på ön redan i många år. Karpalo, totta kai. It's just we have studied islands without deer and islands with deer, and so we were curious to see what happens if on an island where you have deer, you take deer away. How is the vegetation able to recover, in which direction, and is this change going to be something like the islands which we use as reference where we had never deer? And so basically, is the vegetation able to recover, and how does it recover? How comparable is it to what was there before? And through the changes in the vegetation, I'm sure that also some more species of animals appear. Yeah, definitely. It's not just the vegetation we're interested in. We want to see how for instance, the songbirds changed, the songbird population changed, the songbird community. So it's broader than just the vegetation. I British Columbia är det förbjudet att använda drivande hund. Därför ringde Jean-Paul till sin kompis Reijo Orava, som han lärt känna när han bodde och arbetade i Finland under några år. Reijo, jag och 2 taxar reste dygnet runt till Queen Charlotte City. Hundarna var piggare än oss efter resan. Ögruppens namn på indianernas språk är Haida Gwaii. Det betyder folkets öar. Det är oförglömligt att besöka en verklig indianby på Haida Gwaii. Innan vi åker till jaktplatsen måste vi se till att också gevärerna har klarat resan i bra skick. Märker också hur fort vädret kan ändras här. Tuumaan yli ja 2,5 tuumaa vasemmalla. Eli vähän pitää naksutella. Nästa dag reser vi till naturreservatet och vår destination Reef Island. Vårt läger är nere vid stranden, men jaktområdet är på berget. Varje morgon börjar med 44 minutens klättrande. You'll take Rayo where you were last night to the top of that big hill. Yeah. And you can hold there because he'll take the dog off the edge of the hill and work all that. That's kind of thick brush, all that sorrel brush where the does like to hide. And we're going to go ahead of you guys. And 2 guys on this side and 2 guys on this side. Because he's going to come down the middle, and if a deer goes that way, you got 2 guys to cut it off. If deer goes this way, there's 2 guys to cut it off. And you'll be on the top of the hill in case it circles back around to the high ground. Okay. Både vi och taxarna har svårigheter med terrängen i början. Men hundarna hittar spåren genast i alla fall. Niin, tulosta saatiin eka meidän koirilla, niin mitenkä se meni? Koira jäljitteli ja oli pientä ajontynkää ja sitten se tavoitti tämän, mutta se tuli mulle heti pahki, että niin siinä kävi. Me saatiin vähän aikaa seurata oikeaa haukkua ja näin poispäin. Tämähän maasto täällä on ollut niinku vieläkin kovempaa kuin mitä miten sä vertaisit aikaisempiin, mitä olet kovia maastoja? Ei osaa edes kuvitella näin rankkoja maastoja. Ja mikä tästä tekee juuri sen rankku? 45 asteen nousut. Ja kyllä nämä luonnonpuistomaiset 50 kuution tuulenkaaret. Kyllä, 1,5 metriset rungot
poikittain niin, että niiden yli ei pääse kiipeämään. Ja sitten puut on liukkaita, märkiä, hyvin hankalat maastot ja rankat, niin miehille kuin koirillekin. Ja mehän ollaan aika haasteellisen tehtävä edessä. Täältä on helpot otettu aikoja sitten pois ja me nyt etsitään näitä muutamaa viimeistä. Todennäköisesti näin on käynyt, että näillä perinteisillä menetelmillä he on saaneet täällä hyvää työtä aikaa ja nyt täällä jotain on. Ja katsotaan nyt kun päivät etenee, että kuinka paljon koirista yleensä apua on. Hyvältähän tämä tänään näyttää. So, what are you marking down? Oh. We have to take samples of the liver, some muscle tissue, some hide. We have to measure chest circumference, overall length of the tail, length of the ear, and then weigh it. And the leg and the weight. Yeah. Okay. And that's most of it. And record the time and place and area on the island it was shot. So. Vi lämnar största delen av köttet till fåglarna. Vi bär hem bara vad vi vill äta. Mitenkä tää muuten toimii? Mikä tässä on toimintaperiaate? On jotain ihan tutka vai radio? Tää on normaali suomalainen koira. Eli koiralla on radiolähetin kaulassa ja tällä peilataan. Peilataan suunta. Ottaako se hyvin noista rotkoista ja semmosista? Ne on vähän paha paikka, mutta kyllä tällaisella saarella helppo on peilata. Pääsee korkeisiin paikkoihin. Eikä ole takakaikua. We're 1 kilometer from where you shot. We're just waiting for the Finnish Navy to show up down there, ready for us. Tämäkin on semmoinen metsästyselämys tällä hetkellä, että ei aivan usein ole. Usein ei lähdetä. Joo. Mäyräkoiran jahtiin. Niin ei mäyräkoiran. Tottahan peltiveneellä mennään linnustamaan, mutta nyt mennäänkin peurastamaan, vai pitääkö sitä jo kauriiksi sanoa suomen kielellä? Suomen kielellä. Anyways, saa nähdä. Mitä se on nyt niin 4 päivää oltu ja 3. Tää on 4. päivä alkaa ja 4 peuraa. 2,5 jahtipäivää. 2,5 jahtipäivää ja 4. Että ei siinä mitään. Kun ottaa huomioon, että täällä on semmonenkin porukka ollut, joka oli viikon eikä saanut yhtään. Ne oli kyllä jo laiskoja varmaan. Mutta nyt tää on taitava porukka, joka täällä nyt on, että koira antaa varmaan lisäarvoa, jos löytyy sellainen rotu, joka pystyy täällä kulkemaan riittävän. What, they don't like us? Vi besöker en annan ö i närheten. Jean-Paul har byggt en inhägnad där för att se vad händer med vegetationen när hjortar kan inte äta upp allt som växer. Now we're sitting on an island full of deer and this fenced area is a place they cannot touch. So what can you show us? What do we have here inside this fenced area? What the deer normally destroy? Well, the two main features in the early stage is that the young trees, young hemlock, young cedar, and young spruce come back. So the first things which react, you have these bonsai trees, and they start growing back. They are released from deer. They're already established, so they grow quickly. The other thing which has changed quickly is huckleberry, because you had surviving individuals, heavy browsed, and as soon as these were released, were already there and they could shoot up. And then you have other plants which have to recolonize from seeds, and this process is going to be slower. So you have the first impression you get is you have again an understory which is growing. And then that understory with time is going to change in species composition and in complexity. They just will pull the very soft new growth with their lips. They don't want to get these stingy needles. They don't want to touch them, so they just Pull the new growth. Pull the new growth, and then you have 2 millimeters left of new growth. Mm-hmm. And so the next year, you can see that what's left from last year here, that little thing here.
2 millimeter was left, and then it produces buds. And that's why it gets that shape like a cushion and not that open shape. Plötsligt börjar det regna. Och det regnar i 2 hela dagar. Det skulle vara för farligt att klättra på klippor och över enorma trästammar i regnet. Så vi jagar inte. Joo, tässä on tämä meidän viimeinen pukki. Tällaista hammaskehitystä ja metsästysaikaa normaalisti näe. Tässä on taimaiset pysyvät hampaat jo nousseet, mutta 3 ensimmäistä on vielä maitohampaita vaihtumatta ja pysyvät on nousemassa. Metsästysaikana meillä nähdään normaalisti 1,5 tai 2,5-vuotiaita, mutta tää on 2-vuotias. På vägen tillbaka till civilisationen får vi en upplevelse till.